Entä jos kahvikupistasi voisi nähdä tulevaisuutesi? Monissa arabimaissa, kuten Libanonissa, Syyriassa, Jordaniassa, Palestiinassa, Irakissa ja Egyptissä, tunnetaan yhä yksi kiehtova perinne: kahvikupista ennustaminen. Ensin juodaan vahvaa turkkilaistyylistä kahvia. Kupin pohjalle jää sakkaa. Sitten kuppi käännetään lautaselle ja odotetaan hetki. Kun sakka valuu kupin reunoja pitkin, se muodostaa erilaisia kuvioita. Joku voi nähdä niissä eläimen, kirjaimen, sydämen tai vaikka tien. Sitten alkaa varsinainen hauskuus. Usein kokenut ystävä tai isoäiti alkaa lukea kuppia ja kertoo, mitä tulevaisuus ehkä tuo tullessaan. Matkan, uuden rakkauden tai jonkin yllätyksen. Mutta tässä on kiinnostavin osa. Kaikki eivät edes usko ennustamiseen. Usein se on ennen kaikkea sosiaalinen perinne, tapa istua yhdessä, jutella ja pitää hauskaa. Joten jos joku pyytää sinua antamaan kahvikuppisi, älä ihmettele. Ehkä he yrittävät nähdä tulevaisuutesi.